Nyt kokeilla. No, se on hyvä, kato, se lähtee. Oho, nyt kokeilla taas uudestaan. Nyt se menee hyvin. No niin. Katsotaan, mä lähden irti. Ai ai. No tää kokeilee takia. Pitää puhua. Kokeilee vaan. Menee vaan. Puhu jotakin, jos haluaa. No en mä tarvii. Testataan vaan isommelin tekemään mopokyörä. No niin, menee vaan. No niin, nyt lähdetään ajamaan. No niin, nyt riittää aikaa.